No niin, hei ja tervetuloa meidän webinaariin. Täällä ollaan minä Minna Kantterilta ja Emma Semantiksilta. Ja tänä aamuna me kerrotaan teille tuotemarkkinoinnista ja monikielisestä tuotemarkkinoinnista. Me aloitetaan sillä, että Emma kertoo teille ensin vähän tuosta käännöspuolesta, miten hallinnoidaan niitä kieliä, miten sen kanssa pärjää ja sitten mä keskityn enemmän tuohon niin kuin tuotetiedon hallintaan ja niiden lokalisointiin sitten eri maissa. Ja tiedän, että siellä yleisössä niin teit on sekä sellaisia, jotka on jo Pimiä käyttänyt pidempään ja niitä, joille asia on aivan uusi, niin ihan kummastakin näkökulmasta kerron sitten ihan konkreettisia vinkkejä. Ja samoin Emmalta on tulossa ihan konkreettisia vinkkejä siihen kielipuoleen. Yes. Ja ennen kuin mä päästän Emman ääneen, niin ihan nopeasti käytännön asia, eli meillä on loppuun varattu pieni hetki kysymyksille, eli kysykää kysymyksiä aktiivisesti, siellä on Q&A-painike pitäisi löytyä sieltä ruudun alareunasta, siellä on myös chatti, johon meihin saa yhteyttä, tarvittaessa voidaan vastata jotain tässä matkan varrellakin, ja tiedoksi, jos sitä mietitte, niin teidän äänet ei kuulu, eli meihin saatte yhteyden chatin ja Q&A:n kautta, mutta näin. Mutta pidemmittä puheitta, ole hyvä, Emma. Emma aloittaa. Jos Emma nyt sit löytää oikean screenin, mitä shareaa. Äsken shareasin mun notesit täällä Minnalle. Kerrotko Minna, näkyykö nyt? Nyt näkyy ihan oikein. Joo. Hyvä. Mutta näkyy väärä slaidi. eli hei, olen Emma ja tänään minä aion kertoa teille, miten kieliviidakossa kannattaa suunnistaa. Mä oon töissä semmoisessa firmassa kuin Semantics ja toimin asiakasvastaavana suurille ja keskisuurille yrityksille. Ja Semantics on siis Pohjoismaiden suurin käännös- ja kieliteknologiatalo. Ja me teemme jo käännöksiä, mutta ennen kaikkea me autamme asiakkaita menestymään ja loistamaan eri kielillä. Ja tämä on asia, jonka huomaan ihan kaikissa asiakkaissani. Eli tahti kiihtyy ja kilpailu kovenee. Ja melkein jokaisella alalla on joku voima tai ilmiö, joka disruptoi alaa. Markkinajohtaja kamppailee positiostaan, joku innovaattori iskee maton muiden jalkojen alta ja ainakin kuluttajien käyttäytyminen muuttuu. Eli pitää juosta kovempaa miten tämän asian voi hoitaa monikielisen viestinnän osalta, niin kerron, että miksi kannattaa tehdä tuotestrategian lisäksi vaikka kielistrategia. No. Avaimet menestykseen. Tässä näin. Kasvu, kannattavuus ja brändi. Mä ihan äsken törmäsin aika hyvään määritelmään sanalle brändi. Eli se on se tarina, josta sinusta joka tapauksessa puhutaan selän takana. Aika hyvä. Ja kasvu, no se on toki yhtä monitahoinen asia kuin brändikin, mutta tässä kontekstissa mä oon ehkä eniten miettinyt sitä, siitä näkökulmasta, että pääsee laajenemaan uusille markkinoille ja että myös pärjää siellä. Mihin on päättänyt mennä. Kannattavuus, superlaaja termi sekin, mutta tässä mä oon miettinyt sitä sen kannalta, että saa sen koko rumban soljumaan hyvin. Ei tehdä turhaa työtä, tehdään kaikki mitä tarvitaan, mutta tehdään se fiksusti. Ja menestys vaatii nämä kolme asiaa ainakin osittain, ja mä haluan sitten osoittaa, että kielen avulla niin tämän pystyy hoitamaan fiksusti, jotta saa koko kakun. Sukelletaan sitten käännösmaailmaan. Eli ensin pitää ymmärtää, että käännösspektriin kuuluu muuta kuin pelkkä käännös. Kolmiossa komeilee siinä keskellä tuo tuttu käännös, mutta ylä- ja alapuolella on aika mielenkiintoisia uusia kavereita. Siinä alla on konekäännös ja jälkieditoitu konekäännös. Ja jälkieditoitu konekäännös, se tarkoittaa, että lingvisti käy läpi siis konekäännöksen ja korjaa sitä jotenkin, mutta siitä ei tule ihan ihmisen käännösveroista
Ja sitten copywriting on kaikille varmaan tuttu, niin transcreation on copywritingin ja käännöksen välimuoto. Se on erittäin suosittu palvelu meillä, koska yritysten välinen kilpailu kovenee. Pitää erottautua. Eli eriyttämällä nämä toisistaan, niin saadaan aikaa ja rahaa ohjattua sinne, mihin sitä tarvitaan, eli sinne pyramidin yläpäähän. Materiaalit siis profiloidaan, tunnistetaan, mikä teksti on tärkeä, mikä ei, ja varsinkin ne korkean profiilin tekstit niin tehdään vähän eri otteella kuin vaikka harvemmin luetut tekstit. Niin tämä ajattelumalli on tosi tärkeä. Ja tämä material profiling kannattaa myös tehdä ostopolun suunnittelun yhteydessä, eli eriyttää silleen, että luottamusta herättävät osiot on ehdottomasti hyvä lokalisoida ja vielä hyvin. Mutta sitten voi miettiä, että onko jotain materiaalia, mikä voi jäädä vaikka suomeksi tai englanniksi. Ja jos jäädään vähän tänne pyramidin yläkertaan vähäksi aikaa ja puhutaan niistä teksteistä, jotka oikeasti vaikuttaa asiakkaan ostopäätökseen, vaikuttaa sun brändiin ja tähtäävät tunnereaktion herättämiseen, siis brändin rakentaminen on aina tietysti pitkäjänteistä työtä. Ja eri brändit vaatii erilaisia menetelmiä. Ja mä en ole tietysti mikään brändäyksen asiantuntija, mutta kyllä mä tiedän, että mitä enemmän merkitystä ja tunnelatausta laitat lauseeseen, niin sen vaikeampi se on ilmaista toisella kielellä. Ja lisäksi asiat voi ymmärtää niin monella eri tavalla eri kulttuureissa. Se sun hieno slogan, makea esite, se sun timanttinen ajatus, niin se ei välttämättä vaan toimi siellä jossain muualla sellaisena. Se pitää tehdä eri tavalla. Eli kuvaustekstit, siinä on tarkoitus vaikuttaa tunteisiin, luoda mielikuvaa, saada asiakas ostamaan, niin ne vaatii eri otteen kuin tämmöiset faktapohjaiset tekniset ominaisuusluettelot. Ja erityisesti brändin kannalta, jos miettii sitä, että se on se tarina, joka sinusta puhutaan selän takana, niin se on tärkeää pitää se kielellinen laatu korkealla. Ja itse näen brändin myös vähän samana kuin luottamuksena. Se ansaitaan pitkän aikavälin työllä, rakentuu pienistä palikoista. Niin kyllä kaikki ulkoinen viestintä on tärkeä siinä mielessä. Sitten toiseen ääripäähän. Konekäännös. Ja se on varmasti asia, joka teitä kiinnostaa. Mutta otan tässä ihan pikaisen pintaraapaisun. Konekääntimiä on tänä päivänä siis monta erilaista. Ne kaikki perustuu suurin piirtein samaan periaatteeseen, vaikka teknologia siinä taustalla vähän vaihtelee. Mutta yksinkertaisuudessaan niin olemassa olevan tekstimassan avulla luodaan käännin, joka tuottaa sitten automaattikäännöksiä. Ja ilmaisissa kääntimissä on siinä ehkä pieni riski, eli ilmaisuus perustuu yleensä siihen, että sinun tietojen avulla koulutetaan sitä käännintä edelleen. Eli se voi olla, että se on sen jälkeen julkista. Ja jos puhutaan tuotetiedoista, niin teillä ei välttämättä kaikki ole ihan niin kuin julkista, ennen kuin se on julkista. Ja sitten suljetut versiot, niin ne on niitä ehkä tietoturvallisia, tai ne on niitä tietoturvallisia versioita. Niin siinä tekstimassa siis tulee sisään, mutta mikään ei mene takaisin julkisiin kääntimiin. Ja sitten on niitä, jotka voidaan räätälöidä, kouluttaa, ja konekäännöstä voi myös arvioida koneellisesti. Joo, kone arvioi konetta. ja konekäännöstä voidaan editoida sitten jälkikäteen, eli ihminen editoi. Mutta joka tapauksessa käännösalan murros on valtava. Voi olla, että ei ole pitkä matka enää siihen, että kääntäjä on pohjimmiltaan vaan editori ja kaikki on konekäännöstä. Vielä ei olla siellä, mutta kehitys on hyvin nopea tahtista. Sen takia on todella tärkeää eriyttää just, että mitkä palvelut sopii mihinkin. No mihin se konekäännös sitten kelpaa? Se on varmasti hyvin mielenkiintoinen asia. Eli asiaan vaikuttaa tekstityyppi. Kielikombo ja käyttötarkoitus tietysti. Suoraviivaiset tekniset, vaikka lakitekstit, niin ne voi oikeasti sopia yllättävän hyvin konekäännöksellä. Ja kun taas sitten, jos on metaforia tai tunteita herättäviä tekstejä, niin not so much.
keskenään sukua olevat, joo, luonnollisesti ne sitten niin kuin löytää paremmin paikkansa siinä. Ja sitten se, onko kieli miten iso kieli maailmalla, eli onko se valtakieli. Silloin, jos löytyy paljon dataa sillä kielellä, niin todennäköisesti käännin on myös parempi. Tärkeää on myös miettiä tekstin elinikä, eli onko se semmoinen, joka pysyy pitkään nettisivuilla tuoteluettelossa TMS, vai onko se asiakaskommentti, twiitti tai joku, joka häviää kohta, niin tässäkin voi miettiä sitä soveltuvuutta. Ja nämä ei nyt mitenkään yksiselitteisiä, poikkeuksia löytyy aina, mutta tämä kaavio tässä niin havainnollistaa ehkä paremmin, että miten eri kielet toimii. Eli mä oon pelkistänyt tätä kaaviota tosi paljon, mutta tässä taustalla on tämmöinen tutkimus, jonka meidän kumppani NIMTSI on tehnyt. Ja NIMTSI on siis globaali asiantuntijaorganisaatio, joka tuottaa lokalisointialaan liittyvää tutkimusta ja ne konsultoi asiakkaita kansainvälistymään. He teki tutkimuksen, jossa vertailtiin näitä konekääntimiä. Niin tästä saa osvittaa, että miten eri kielet toimii. Ja suomi siellä vähän eri luokassa kuin vaikka joku ranska tai espanja. No, nyt menin 2 slaidia liikaa. Yes, tässä muutama esimerkki siitä, mihin konekäännös ei taivu. Eli Oreo-evästeet, saamme nyt aina nauramaan. Ja merijalkaväen hylje, no se on erittäin hupaisa ajatus, kun tietää, mitä Navy Seal oikeasti tarkoittaa. Eli nämä on siis homonyymejä, ja ne, sama sana tarkoittaa eri asiaa, vaikka kirjoitetaan samalla tavalla, niin nämä on tietysti erityisen haastavia konekääntimelle. Ja ne voi aiheuttaa jo hupaisia tilanteita. Mutta ne voi oikeasti vahingoittaa yrityksen brändiä, jos käy huonosti. Ja onneksi konekääntimiä voi siis kouluttaa. Eli vaikka tekstiilialalla toimiva yritys, niin tuo lämmin vuori on aika keskeinen siinä. Niin asiakaskohtaisessa konekääntimessä voi ennakoida just näitä asioita. Ja tässä taas esimerkki siitä, miten jotkut, erityisesti vähän isommat verkkokaupat, ovat tehneet strategisen päätöksen tuottaa kieliversiot aina automaattisina käännöksinä. Nyt en kerro, mikä verkkokauppa tässä on kyseessä, mutta joko tämä on sellainen, jolloin niin kuin, että kaikki kielet on automaattisina käännöksinä, tai sitten voi olla, että Suomi on tälle kaupalle hyvin marginaalinen kauppa-alue. Ja jos vaikka muut kielet on paremmin lokalisoitu. Mutta joka tapauksessa, niin siis aivan varmasti tällä yrityksellä, hyötyjähän tässä on, ne saa tosi kattavasti ja halvalla lokalisoitua kaikille kielille. Mutta sitten miettii, että mitä tämä tekee ostohalukkuudelle ja brändille, luottamuksen rakentamiselle. Ei minussa herätä kovin hyvin tätä luottamusta, kun nämä kuitenkin puhuu siitä, että voit olla varma ja korkealaatuiset urheilutuotteet, mutta sitten kuitenkin Wix, Wet, pois iholta, mitä ei ymmärräkään, niin summa summarum siis, konekäännös on ihan ok työkalu moneen asiaan ja fiksusti käytettynä vallan hyvä juttu, ja siitä voi olla tosi iso hyöty, mutta ei ehkä kannata rakentaa omaa brändiä sen varaan. Hyvä renki, huono isäntä, niin sanotusti. Tämä toimii minusta aika hyvin. Joo, tämä oli käännöspyramidi. Ja nyt sitten nopeasti hieman erilaiseen aiheeseen. Kalsarit ja käännökset, mitä yhteistä? No joku siellä miettii jo, että nyt puhutaan kalsarikänneistä, mutta ei. Mä puhun ostohalukkuudesta. Eli taas viittaan tähän meidän kumppaniin NIMTSIin, joka tutki asiaa perin pohjin. Eli ostajakäyttäytymisestä tiedetään, että ihmiset tekee yhä enemmän päätöksiä, ostopäätöksiä online ja on the go. Ja vähän tuotteesta tietysti riippuen, mutta ollaan tulossa lähemmäs ihmisen persoonaan intiimimpään hetkeen, jossa asiakas tekee päätöksen. Eli kalsarit on tässä siis vertauskuva siihen, että businesspuku päällä ihminen hyväksyy kenties paremmin englannin työkielenään, mutta mitä lähemmäs tullaan niihin kuvanollisiin kalsareihin, niin sen tärkeämmäksi nousee oman kielen merkitys ostopäätöksessä. Ja lisäksi
Halukkuus käyttää omaa äidinkieltään ostotilanteessa niin vaihtelee tosi paljon eri markkinoilla. Lokalisoinnilla on väliä. Vähän tietysti riippuen, missä markkinoilla toimit ja mitä myyt, mutta tämä kuva kyllä kertoo, että lokalisointi kyllä kannattaa. Ja oikeastaan siinä aina ainoastaan eteläinen Aasia, niin siellä valitaan ennemmin englanti kuin oma äidinkieli, mutta muuten ihmiset haluaa ostaa omalla äidinkielellä. Eli lokalisoinnilla tavoitat ostajan paremmin. Ja asiakkaan ostopolun varrella on todella monta paikkaa, jossa asiakas törmää semmoiseen tietoon, jossa kieliversiointi on ratkaisevaa. Eli ostaako hän vai jättääkö hän leikin kesken? No niin. Nyt sitten kun tiedetään, että sen kieltä puhut, jonka rahoja havittelet, niin tee se. Lokalisoi, lokalisoi, lokalisoi. Eli tästä sitä kasvua. Ja sitten mitä enemmän kieliä teillä on kuitenkin paletissa, niin sen monimutkaisempi homma on kyseessä. Vaihtoehtoisesti, jos teillä on tuotteita hurjan paljon ja vaikka vain kaksi kieltä, niin yhtä lailla se on vaikeasti hallittavissa oleva juttu. Eli kannattaa investoida aikaa ja ehkä rahaakin siihen, että optimoidaan ja virtaviivaistetaan. Esimerkiksi konnektor, jonka avulla data siirtyy järjestelmästä toiseen ja ihmisen työmäärää vähennetään. Tai annetaan koneen tehdä sen, minkä kone osaa, niin ihmiselle jää aikaa keskittyä olennaiseen. Ja monikielinen sisällönhallinta on monimutkainen asia, niin tee siitä mahdollisimman mutkaton. Niin saadaan myös sitä kustannustehokkuutta mukaan. Eli varmistetaan, että kaaos tai kaaoksen hallinta ei ole kasvun esteenä. Hyvin usein mä näen asiakkaissani sekavia prosesseja, turhan monimutkaisia päivitysprosesseja ja muita asioita, jotka sitten toimivat vähän kuin hidastajina tai hankaloittajina. Ja kuten me ollaan todettu, niin vauhti on kova. Tänä päivänä. Pitää päästä nopeammin, pitää päivittää. Ja siinä päivityksessä niin haasteet yleensä tulee vastaan siinä, jos tieto on hajallaan. Eli sitten ei saada sitä niin kuin helposti tehtyä. Toinen haaste on se validointi. Eli tiedätte, mistä puhun. Että teidän asiantuntijat lukee ja varmentaa kohdekieliset aineistot. Niin siihen ei yleensä ole aikaa. Ei kellään ole aikaa siihen. Niin se helpottaa tosi paljon, jos voidaan tehdä tämäkin työ samassa portaalissa vaikka. Eli vaikka, että sinulla on joku dashboard, josta näkee, että kuka on tehnyt mitäkin ja mitä on jäljelle. Niin näin. Ja sitten kun puhutaan konekäännöksestä tai tavallisesta käännöksestä, niin on hyvä huomioida, että konekäännös ei ole päivittyvä asia. Se on aina semmoinen kuin fresh from the oven, tulee aina uutena. Eli siitä ei synny käännösmuistia, jonka avulla aina perinteiset käännökset sit sujuvat melko sujuvasti. Yes. Ja kaikki tämä oikeastaan kulminoituu tähän kielistrategiaan. Me Semantiksilla ollaan kehitetty tämmöinen konsepti meidän markkinajohtajan asemassa oleville asiakkaille tai sellaiseksi pyrkiville, niin me kutsumme tätä Language Intelligence-konseptiksi. Ja se nyt tarkoittaa, että kieliasioita mietitään vähän strategisemmin, vähän rohkeammin ja otetaan se kokonaisuus huomioon. Jokaisella yrityksellä on ihan omat tilanteet, tavoitteet, lähtökohdat, niin siitä sitten lähdetään miettimään ja asioita ja tukemaan asiakkaan liiketoimintaa käännös- ja kielipalveluiden ja ennen kaikkea kieliteknologian osalta. Ja yrityksestä riippuen, niin tähän voi ottaa myös mukaan pohdinnat yrityksen sisäisestä monikielisyydestä ja sen hallinnasta. Jes, kiitos. Tähän slaidiin mä kiteytän presentaationi. Ja nyt annan puheenvuoron Minnalle. Ole hyvä. Kiitos. Joo, katsotaan, jos mä saan täältä oman esitykseni esiin. Noniin. Sitten vielä. Näin. Noniin, nyt toivottavasti ruutu näkyy. Ihan nopeasti 10 minuutin pikakatsaus tuotetiedonhallintaan ja miten sitä voi parhaiten hyödyntää lokalisointiasioissa.
aloitan ihan pikaisella kuvauksella siitä, mistä tulen, eli Kantterista. Me ollaan tosiaan tämmöinen tuotekokemustalo. Autetaan asiakkaita luomaan vaikuttavampia tuotekokemuksia meidän omien Adeona-ohjelmistojen ja niihin liittyvien erilaisten asiantuntijapalveluiden avulla. Ja me ollaan aikamoisia edelläkävijöitä Suomessa. Ollaan tehty tätä jo parikymmentä vuotta. Meillä on Adeona PIM tuotetiedonhallinnan ohjelmisto, jota ollaan kehitetty, ja sitten julkaisuautomaation Adeona Sales Tool. Ja tosiaan näiden avulla sitten meidän asiakkaat luovat omille asiakkaille vaikuttavampia tuotekokemuksia ja parantavat samalla sitten omaa työntekijäkokemustaan. Mutta sitten, kuka minä olen? Mä toimin Kantterilla myynnin ja markkinoinnin vetäjänä. Ja olen aikaisemmin toiminut monissa kansainvälisissä tai useammissa kansainvälisillä markkinoilla toimivissa yrityksissä markkinoinnin ja myynnin digitalisoinnin tehtävissä. Ja mä ajattelinkin, että mä voisin aloittaa vähän kertomalla omista kokemuksistani. Kun mä aloitin uraani, niin oli aika tyypillistä, että myyjillä meni tarjouksia tehdessä ihan luvattoman paljon aikaa tuotetiedon metsästämiseen eri lähteistä. Saattoi olla, että perustiedot löytyi kyllä nettisivulta, mutta sitten oli teknisiä speksejä, mitä piti kysellä vaikka tuotekehityksestä ja soveltuvuutta tarkasteltiin jostakin dokumentista ja ehkä markkinoinnilta kyseltiin kuvia, hinnat ehkä kyseltiin pomolta ja niin edelleen. Ja huomasin, että erityisesti maissa, joissa oli vain pelkkä myyntikonttori, niin oli erityisen vaikeaa löytää tuotetietoja, eli tuotetietojen saatavuudessa oli isoja maakohtaisia eroja. Ja tässä niin kyllä tiedon keräämiseen meni hukkaan huomattavaa määrää hyvää myyntiaikaa. Markkinoinnin puolella sitten esimerkiksi käännösten hallinta, niin siellä oli kyllä kans, se oli aika toivotonta suoraan sanoen. Jokaisen maahan lähetettiin Exceleitä käännettäväksi ja ei oikein koskaan voinut olla varma, että mitkä Excelit oli käännetty ja missä oli sitten vielä jotain kääntämättä ja oliko kaikissa maissa samat tiedot ja ajantasaiset tiedot. Ja kolmas asia sitten oli monikanavainen sisällönhallinta ylipäätään. Tiedot piti manuaalisesti päivittää jokaiseen myyntikanavaan ja koska päivityksiä eri kanaviin hoiti aina eri henkilöt, niin ei ollut ollenkaan sanottu, että nettisivuilla oli samat tiedot kuin esitteissä tai myyjän tarjouksessa tai vaikkapa myymälämateriaaleissa. Ja mä oon huomannut, että itse asiassa aika moni yritys edelleen painii vähän näiden samojen haasteiden kanssa. Ja tätä kokonaisuutta ja sen hallintaa ei tee yhtään helpommaksi se, että muutostahti on koko ajan kiihtyvä. Tiedot muuttuu, kanavia tulee lisää, kieliä tulee lisää, paikallisia vaatimuksia, erilaisia regulaatioita tulee koko ajan lisää. Mutta mukana on pysyttävä, jos kilpailussa haluaa pärjätä. Mun onneksi me tutustuttiin jossain vaiheessa keskitettyyn tuotetiedon hallintaan eli PIM-järjestelmään, joka toimi sisäisenä tuotepankkina. Siellä sai hallittua käännökset keskitetysti ja sieltä tieto myös päivitty automaattisesti kaikkiin niihin myyntikanaviin, joissa tietoa ylipäätänsä tarvittiin. Ja kuten me kaikki tiedetään, niin näitä kanaviahan riittää. Tässä on kuvattu vähän asiakkaan ostopolkua ja siellä ostopolun eri vaiheissa, niin siellä on hyvinkin erilaisia sisältöjä, jotka kertoo tuotteista. Ja kaikkea tätä pitäisi hallita ja toki sen asiakkaan kokemus koko tämän ostopolun ajan sieltä tietoisuuden herättämisestä aina sinne käyttökokemukseen asti, niin olisi syytä olla yhtenäinen. Olisi syytä tunnistaa, että kyse on samoista tuotteista ja asioista. Mutta ilman keskitettyä tuotetiedon hallintaa me helposti ajaudutaan aikamoiseen kaaokseen. Kanavia, kieliä, toimijoita tulee koko ajan lisää, niin hallinta muuttuu aika haastavaksi. Eli siis käytännössä tämmöinen keskitetty tuotetiedon hallinta eli PIM-järjestelmä, niin se auttaa hallitsemaan tätä monikielistä tuotetiedon hallintaa. Ja käytännössä siis tämmöinen tuotetiedon hallinta, PIM-järjestelmä, niin on yrityksen sisäinen yhteistyöalusta, johon kootaan tieto sieltä, mistä sitä löytyy, rikastetaan sitä, järjestellään se paremmin asiakastarvetta vastaavaksi, ja sitten automatisoidusti julkaistaan se palvelemaan asiakkaita eri myyntikanavissa. Oli ne sitten digitaalisia kanavia tai erilaisia painettuja tai PDF-muotoisia materiaaleja.
kun tieto viedään kertaalleen tuommoiseen PIM-järjestelmään, niin sieltä se sitten automaattisesti julkaistuu kaikkiin niihin materiaaleihin, joissa sitä tarvitaan. Ja tässä tosiaan on esimerkkejä tällaisista materiaaleista. Siellä on verkkosivua, siellä on datasheettia, on esitettä, on myymäläjuttuja, on sitten tämmöistä tuotekorttia. Ja tässä meillä on nyt näkymä tämmöisestä PIM-järjestelmän käyttöliittymästä. Ja tämmöisessä PIM-järjestelmässä lokalisoitavia tietoja niitä voi tuoda tänne useammalla eri tavalla. Niitä voi manuaalisesti päivittää tässä käyttöliittymässä ja niitä voidaan tässä käännöksiä voidaan tosiaan suoraan tehdä tässä käyttöliittymässä. Niitä voi ladata tänne PIMiin vaikka Excel-tauluista tai sitten niitä voidaan tuoda muista järjestelmistä automatisoidusti ja muista tietokannoista. Ja tämmöinen PIM-järjestelmä on myös täysin mahdollista yhdistää ulkoisiin käännöspalveluihin. Emma tuossa puhuu konekäännöksistä, eli PIMin voi yhdistää halutessaan konekäännöspalveluun, josta voi hakea käännöksiä. Ja sitten taas ihan yhtä lailla sen voi myös yhdistää johonkin käännöskumppanin käännöspalveluun. Ja siellä voi olla taustalla sitten esimerkiksi yrityksen oma termipankki, jota voidaan hyödyntää näissä käännöksissä. Tai sitten PIMistä voi ihan suoraan tilata käännöksiä käännöskumppanin asiakasportaalista. Ja PIM-järjestelmässä näiden tuotetietoja ja erikielisiä versioita on helppo tarkastella rinnakkain ja samalla voi seurata pakollisten sisältöjen rikastusastetta. Voidaan katsoa, että mitä tietoja löytyy, mitä puuttuu. Tässä on kuva tämmöisestä taulukkonäkymästä, eli PIM-järjestelmässä näitä puuttuvia tietoja voi esimerkiksi filtteröidä mihin tahansa taulukkonäkymiin. Tässä esimerkiksi on suodatettu tietyn tuotepäällikön tuotteet, josta puuttuu suomen ja englanninkieliset markkinointitekstit, ja tästä sitten on helppo lähteä päivittämään nämä puuttuvat tekstit. Tuotepäällikkö tietää heti, mitä töitä pitää tehdä. Ja ihan yhtä lailla PIM-järjestelmässä voi hallita maakohtaisia eroja. Esimerkiksi Suomessa tarvitaan avainlippu, mutta se ei ole muissa maissa tarpeellinen. Voi olla, että Ruotsissa on vaikka joku paikallinen regulaatio, joka vaatii taas jotain tietoa, mitä muissa maissa ei tarvita. Nämä on kaikki asioita, joiden hallitseminen tämmöisessä keskitetyssä järjestelmässä toimii näppärästi. Sitten tähän loppuun mä voisin ottaa vielä yhden esimerkin maailmalta. Tässä on meidän saksalaisen julkaisuautomaatiokumppanin asiakas, maaliyritys, heidän tuotteitaan myydään monissa eri maissa. Ja kuten me kaikki tiedetään, niin maalithan on tuotteita, johon liittyy paljon erilaisia viranomaisvaatimuksia eri maissa. On tärkeää, että kaikki maakohtainen tuotetieto on varmasti aina oikein kaikkialla, missä sitä näytetään. Eli vaikka jos Saksassa purkin etiketissä ehkä pitää olla joku tietty merkintä ja sitten taas Englannissa pitää löytyä joku muu symboli. Tämä maalinvalmistaja on ottanut käyttöön tämmöisen keskitetyn tuotetiedonhallinnan, jossa kaikki sen tuotetiedot hallinnoidaan ja niiden kieliversiot hallinnoidaan. Ja sieltä niitä julkaistaan sitten etiketteihin, markkinointimateriaaleihin, hinnastoihin ja niin edelleen. Ja aina voidaan olla varma, että kaikkialla on just oikea tieto ja sen maan vaatima tieto. Ja itse asiassa tämä yritys on vienyt tämän datan hallinnan vielä vähän seuraavalle tasolle. Ne tekee aika paljon myös ihan asiakaskohtaisia materiaaleja, he hyödyntäen tätä samaa keskitetysti hallinnoitua dataa. Eli esimerkiksi kuluttajille tehdyt katalogit on aika erilaisia kuin sitten jollekin ammattifirmalle ja niin edelleen. Sopimusasiakkaiden katalogeissa on vain näiden omat tuotteet. Ja jopa etiketit tehdään osittain asiakaskohtaisesti. Ja kaikki tämä on mahdollista, kun tuotetiedot ja niiden lokalisointi on hallittu keskitetysti. Tässä oli tämmöinen napakka summaus siitä, miten tuotetiedon hallinta auttaa menestymään kansainvälisillä markkinoilla tuotemarkkinoinnissa. Ja nyt me voitaisiin vielä Emman kanssa summata tämä varaslähtö menestykseen, miten te pärjäätte
eri tästä näiden asioiden kanssa. Eli aloitetaan ensimmäinen fiksu teko. Sä voit, Emma, sieltä lähteä kertomaan. Niin älä vähennä kieliversioita, vaan lisää niitä ja hanki hyvä käännöskumppani. Ja sitten taas tuotetiedon hallinnan puolella. Kyllä ensimmäinen fiksu teko on varmasti miettiä sitä tuotetiedon hallinnan järjestelmää, mikä on juuri omiin tarpeisiin sopiva ratkaisu. Ja se tehdään vielä fiksummin. Eli materiaalin profilointi ja luokittelu, niin oikeat laatutasot oikeaan tarpeeseen. Ja sitten taas siellä tuotetiedonhallinnan puolella, niin mietitään sitä sopivien lokalisointitapojen valintaa. Mitä pitää lokalisoida, mitkä on maakohtaisia tietoja, mitkä on kieliversioitavia tietoja, niin edelleen. Ja hallitaan sitä fiksusti ja keskitetysti. Ja strategiselle tasolle, niin tee kielistrategia ja tee se osaavan kumppanin kanssa. Ja sitten strategisella tasolla tuotetiedon hallintaa pystyy hyödyntämään sitten hyvinkin kohdennetusti, tehdä sisältöjä eri käyttäjäryhmille hyödyntäen sitä samaa laadukasta pohjadataa. Kiitos. Tässä kiitos. Meidän puoltuntinen. Te tulette kaikki saamaan tästä tallenteen, tästä meidän webinaarista, myös linkit sekä Emman että mun blogiin näistä aiheista, niin yes. Pääsette lukemaan lisää. Ja tietenkin me tosi mielellään myös keskustellaan teidän kanssa aiheesta lisää, eli ottakaa reippaasti yhteyttä, jos jotain vielä jäi kiinnostamaan tai mietityttämään. Joo. Kysymyksiä ei tainnut tulla. Ei tainnut tulla nyt. Joo. Oli tiukkaa asiaa ja toivottavasti saitte tästä inspiraatiota ja vähän semmoista niin kuin ajatuksen aihetta, että tämän jälkeen varmasti alkaa tulee kysymyksiä. Näin justiin. Kiitokset ja hauskaa päivän jatkoa. Kiitos.